Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and we warmly welcome you all into our meditation work for calling help today for Niger. Toivotamme teidät kaikki lämpöisesti tervetulleeksi tähän mietiskelyprojektiimme, jossa tänä päivänä kutsumme apua Nigerille. This country is a rather big country in Africa, ja tämä maa on melkoisen suuri maa Afrikassa. It has about a little bit less than 20 million people at the moment. Siellä on jo pikkuisen alle 20 miljoonaa ihmistä. The official language is French, but it has 8 main indigenous languages, which I'm not going to mention because they are so strange for me. Eli ranska on tuo pääkieli, virallinen kieli, ja sitten on tämmöistä 8 alkuperäiskieltä, joita nyt en luettele, koska ne on niin kummallisia. Neighboring countries are Libya, Chad, Nigeria, Benin, Burkina Faso, Mali and Algeria. Ja nuo naapurimaat ovat Libya, Chad, Nigeria, Benin, Burkina Faso, Mali ja Algeria. The terror rate is really high. Ja terroriuhka on todella korkea. If you look now the map, there you see how dry area it is, and it is said that it is the most or the driest country in the world. Sanotaan, että Niger on kaikista kuivin maa maailmassa. And here you see the satellite image, and you see how little there is green. Ja tuossa näette sitten tuon satelliittikuvan, jossa näkyy, kuinka vähän siellä on todellakin vihreää. Birth rate is the world highest, and really world highest. Ja tuo syntyvyys taas on maailman suurinta, ja todellakin maailman suurinta. It is over 7 children per woman. Se on yli 7 lasta per nainen. When we think about the astrology, it has Taurus on ascendant and Leo sun. Astrologisesti tällä maalla on härkä nousussa ja leijona aurinko. The moon is Sagittarius ja kuu on jousimiessä. And this is very interesting. Keep that mind, this Sagittarius, you will see something later. Pitäkää mielessä tuo jousimies, näitte jotakin myöhemmin. When think about the prehistoric time, kun ajattelemme esihistoriallista aikaa, there are numerous archaeological remains. Maassa on lukemattomia arkeologisia merkkejä. But then when we go towards the modern times, mutta kun tulemme lähemmäksi modernia aikaa, we can say that from 1800s on there has been the European explorers, as we know, in Africa in general, ja 1800-luvulta lähtien maassa on ollut Euroopan maiden tuloa, kuten tiedämme, ympäri Afrikkaa. Then 1800s it was taking of French military expeditions. 1800-luvulla Ranskan armeijan tällaisia ryöstöretkiä, and 1922 it became under French colony. Ja 1920-luvulta lähtien siitä tuli Ranskan kolonian alainen. 1958 it got autonomous from France, ja 1958 se sai autonomian Ranskasta, and then 1960 it became independent, ja 1960 Nigeristä tuli itsenäinen tasavalta. The president is Mahamadou Issoufou. Presidentti on Mahamadou Issoufou,
and capital city is Niamey. Ja pääkaupunki on Niamey. Then when we think about religion, it has Muslims about 80% and then Christianity is less than 20%. Muslimeja on 80% maassa ja sitten kristittyjä alle 20%. But then we will see some interesting typical architecture and the homes, traditional homes in Niger. Ja nyt traditionaalisia nigeriläisiä koteja. And again I am just questioning about the presence of the fourth ray. Ja nyt kyselen taas neljännen säteen läsnäoloa. They are really nice. Näyttävät hyvin sieviltä. But then when we think about economy, again it is said that it is the world poorest. Taas jos ajattelemme taloudellisesti, Nigeria sanotaan maailman köyhimmäksi maaksi. So this kind of markets are typical way of selling things. Tällaiset ulkomarketit tai torit ovat tyypillisiä tapoja myydä. When we think about these poor countries, Congos and Ugandas and so forth, it varies in different years which country is listed the poorest in the world. Jos me ajattelemme Ugandaa ja Kongoja, niin ne aina vaihtelevat eri listoissa, mikä on maailman köyhin maa. But it is very big troubles in this country when we think about economy. Mutta tällä maalla on erittäin suuria ongelmia, kun ajattelemme taloutta. 45% of the government's budget is coming from donations. 45% tulee valtion budjetista lahjoitusten perusteella. So that is really low in income ja tämä on todella alhaista tuloa. There is only this Niger River where is some little fishing. Tuolla on yksi ainoa joki, joka on Nigerin joki ja siellä on pikkuisen kalastusta. Then the agriculture is the main way and some of them is exported as well. Maataloustuotteet on sitten pääasiallisen tuote ja niitä sitten viedään jonkin verran ulos. And also some raw materials like uranium ja sitten tämmöinen raakoja materiaaleja kuten uraniumia. Then education is really in baby steps ja koulutus on aivan lapsen kengissä. It has the world lowest literacy rate. Nigerillä on maailman alhaisin lukutaitoisuus. It is less than 30%. Se on alle 30%. About 40% male literacy and only 15% female. Noin 40% miesten lukutaitoa ja sitten naisten lukutaitoisuus vain noin 15%. Then also there are refugees from other countries, from instance from Mali. Ja sitten Malista esimerkiksi tulee pakolaisia. And I would like you to now take interest about the expression of the faces. Nyt pyytäisin katsomaan teidän näitä kasvojen ilmaisua.
So there is very dark skinned people on myös hyvin erittäin tummia ihonväriltä, and then a little bit lighter brown skin people. And tribes are really interesting. Now I'm going to show some of them. Nämä helmut ovat mielenkiintoisia. This is Fulani girls. Tässä on Fulani tyttöjä. Woman and child, and these Fulani people have this tradition to women tradition to tattoo their faces. Näillä Fulaneilla on sitten tuo naisten kasvojen tatuointi. And then I don't know how you pronounce that, Tuareg people. En tiedä miten tuo Tuareg englanniksi lausutaan. But this is the big group and wild group. Tämä on tällainen iso ryhmä ja yhtä lailla villi. I'm just thinking because I know that in the middle Africa is practiced still voodoo, and I am not quite sure is Niger one of those countries. Tiedän, että Keski-Afrikassa on paljon vielä voodoo-harrasteita, mutta en tiedä, onko Nigerissä. And also this henna tattooed hands is tradition, and it's very interesting if you think about the line to India. Tuaregeilla on myös tämä traditio, jossa naisten kädet hennalla tatuoidaan, eli samalla lailla kuin esimerkiksi Intiassa. Then group Wudabi tribe, ja nyt Wudabi-ryhmä. And then there are scarfing also in their tradition. I don't know, is it only done for women? Ja sitten tuo arpeuttaminen, en tiedä onko se ainoastaan sitten naiselle, joka tehdään. And tattoo as well is in this group. They are also called Fulanis, ja näitä kutsutaan myös fulaneiksi. It's really lovely, colorful ja erittäin väririkasta, kuten näemme. And then that Wudabi group, there is like different groups in this Wudabi bigger group, and they really decorate for their ceremonies their faces. Ja tämä ryhmä sitten tässä isommassa Fulani-ryhmässä koristelee kasvonsa. And it has really interesting costumes, ja heillä on hyvin mielenkiintoiset asusteet. When I was seeing this, I was thinking about the Star Wars. Kun näin näitä, ajattelin tuota Tähtien sotaa. And now we see the moon in Sagittarius, ja nyt tässä näemme näitä jousimieskuuta. The horse tradition is very strong. Tämä hevostraditio on hyvin voimakasta. And these are Hausa group. And their costumes, like, and it looks like when we think about the three wise men, what is sometimes decorated, for me it was somehow reminding that, kun ajattelen noita kolmea viisasta tietäjää, niin vähän nuo asusteet on samanlaisia. But the beautiful strong colors, hyvin vahvoja, kauniita värejä. But then also these groups which are riding on camels or on horses, ja sitten ryhmiä, jotka kulkevat joko hevosilla tai kameleilla, and we know about the past of this very bloody
fights between the tribes, ja tiedämme menneisyydestä noista hyvin verisistä heimojen yhteenotoista. But then cattle herding in these very, very dry areas, ja sitten karjan paimennemista noilla kuivilla alueilla. And then there is about this awareness of what is appropriate and what is not. Ja sitten tuo tietoisuus siitä, mikä on oikein ja mikä ei. That looks really, really heavy load on camel. Tässä näkyy aivan mielettömän raskas kamelin taakka. But as said, it is the driest country in the world. Kuten sanottu, se on maailman kuivin maa. And the water has to be carried from far distances. Vettä täytyy kantaa hyvin kaukaa. And that creates a huge problem. Ja tämä sitten tuottaa ihan mielettömän suuren ongelman. 2005 and 10 there has been huge droughts. 2005 ja 2010 oli todella vaikeat kuivat ajat. And there were 5 million people under the emergency. Ja 5 miljoonaa ihmistä oli hädän alla. There is this few images about Niger River, muutamia kuvia tuosta Nigerin joesta. And this is this very talking image. Tämä kuva on todella tämmöinen puhuva kuva. There is continuously the lack of water. Siellä on jatkuvasti veden puutetta and lack of clean water ja puhtaan veden puutetta. The drought is so enormous that the soil has been totally died. On niin mielettömän suurta kuivuutta, että tuo koko maa on kuivanut ja kuollut. There is not growing anything, and there we see very touching images also. If humans are suffering, so are animals. Ja tässä näemme, kuinka myös eläinkunta kärsii. But then a little bit more happier images, nyt vähän iloisempia kuvia. So there is all kinds of wildlife. There is living an elephant. Nigerissä on elefantteja. But then a lot of those animals which are used to survive in dry areas and in desert. Ja sitten eläimistöä, joka pystyy elämään kuivissa oloissa ja tuolla autiomaassa. But they have also their own so-called Niger giraffe. Ja heillä on myös tämmöinen Nigerin oma giraffi. I don't know what are the differences with the other big giraffe. En tiedä mikä on sitten ero noiden muiden giraffeen suhteen. But then they have their own national gazelle. Mutta sitten heillä on tämä kansallinen oma gazelli. That is the national symbol of Niger. Ja tuo on Nigerin kansallinen symboli. When we now talk about the problems of Niger, they are huge. Ja kun puhumme nyt Nigerin ongelmista, ne todella ovat uskomattoman suuret. High fertility rate, korkea syntyvyys, high child mortality, highest in the world, korkein lapsikuolleisuus maailmassa, one of the highest maternal mortality, korkeimpia äitikuolleisuuksia maailmassa, really overpopulation, over half is under 15 years old. Ylikansoitusta, yli puolet on kansakunnasta alle 15-vuotiaita. Over 800,000 people are enslaved. Yli 800 000 ihmistä pidetään orjina.
very poor education system, erittäin alhainen koulutustaso ja systeemi, superstition religions, uskon perustuvia uskontoja, huge poverty, suuri köyhyys, lack of infrastructure, infrastruktuurin puute, very poor healthcare, almost zero in many of the areas, only in the big city and some system in some villages, and that's all. Erittäin onneton terveydenhuoltojärjestelmä vain suuremmissa kaupungeissa ja sitten muutamissa kylissä. All the time this environmental degradation because of the dryness. Ja jatkuvasti tuon ympäristön köyhtyminen, koska on niin suurta kuivuutta. Food crisis continuously, ruokakriisejä jatkuvasti, corruption huge, korruptio korkea, and as said, the driest country in the world. Ja kuten sanottu, kuivin maa maailmassa, lack of water and clean water, jatkuva veden puute. I think this is enough for one country and its people. Tämä varmasti on ihan tarpeeksi yhdelle maalle ja sen kansalle. So let us put now our inner powers together and call help for Niger. Ja kerätkäämme nyt sisäinen yhteytemme ja voimamme ja kutsukaamme apua Nigerille. Let us align with the forces of Christ. Virittäytykäämme nyt Kristuksen joukkoihin and horizontally with our group members who are meditating together. Ja horisontaalisesti ryhmämme jäseniin, jotka tällä hetkellä mietiskelevät yhdessä. And then with your triangle and triangles, ja virittäydy myös kolmioisi tai kolmioihisi. Visualize that we are forming a spiritual unit of service. Visualisoi, että muodostamme henkisen palvelun yksikön. Let us visualize a triangle between interrelated hierarchy, new group of servers, men and women of goodwill. Visualisoikaamme kolmio yhdistyneiden hierarkian, uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon naisten ja miesten kesken. See yourself being a part of that triangle. Näe itsesi olevan osa tätä kolmiota. Let us visualize also a triangle around the Christ and the Christ in the center of it. Nähkäämme Kristuksen ympärillä oleva kolmio ja Kristus sen keskellä. It is formed by the avatar of synthesis, the spirit of peace and the Lord Buddha. Sen muodostavat synteesin avatara, rauhan henki ja Herra Buddha.
The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather now in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, ketkä kykenevät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, Herramme lähestyviin energioihin? In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. In united aspiration, we prepare the way and follow him. Yhdistyneessä pyrkimyksessämme valmistamme tietä ja seuraamme häntä. In united sacrifice, we leave the personality well behind. Yhdistyneessä uhrauksessamme me jätämme taaksemme persoonallisen tahtomme and will ask ja pyydämme. I know, O Lord of life and love, about the need. Touch my heart anew with love, that I too may love and give. Minä tiedän, oi elämän ja rakkauden Herra, tarpeen. Kosketa uudelleen sydäntäni rakkaudella, niin että myös minä rakastaisin ja antaisin. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us focus upon Niger. Keskittäytykäämme nyt Nigeriin. Let us remind ourselves about the problems of Niger. Käykäämme vielä läpi mielissämme Nigerin ongelmia. And let us call help. Ja kutsukaamme apua. In the name of the Christ and on behalf of humanity, we ask help and support
to Niger. Kristuksen nimessä ja ihmiskunnan puolesta me kutsumme apua ja tukea Nigerille. And let us work within ourselves for a while in silence. And let us use our own words for calling help. Työskennelkäämme nyt muutama hetki hiljaisuudessa Nigerin puolesta. Ja kutsukaamme apua omin sanoin. Let us ask healing for Niger and its people. Pyytäkäämme Nigerille parannusta ja sen kansalle. Let us ask water for Niger. Pyytäkäämme vettä Nigerille. Let us ask right human relations take place in Niger. Pyytäkäämme Nigerille vahvistumaan oikeita ihmissuhteita.
Let us call the forces of restoration. Kutsukaamme jälleen palauttamisen voimia. The forces of enlightenment, valaistumisen voimia. And the forces of reconstruction, for aid for Niger. Ja jälleen rakentamisen voimia apuun Nigerille. Let us ask the purpose of the soul of Niger to be established. Pyytäkäämme Nigerin sielun tarkoitusta rakentumaan. An occulted demand that to happen. Ja let us see the Christ one in the heart of Niger. Nähkäämme Kristus, hän joka tulee Nigerin sydämessä. And let us see the light of the Christ creating a unified, defending and protective wall around Niger. Nähkäämme Kristuksen valon luovan yhdistyneen, suojaavan ja vartioivan valoseinämän Nigerin ympärille. Magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Torjuen kaiken negatiivisuuden ja pahat teot ja magnetisoiden kaiken hyvän. And we see the light expanding, merging and blending with the light of the neighboring countries. Ja näemme valon laajenevan, yhdistyen ja sulautuen naapurimaiden valon kanssa. And with the light of all the other countries ja kaikkien muiden maiden valon kanssa. See the Christ in the heart of every country. Näin nyt Kristus kaikkien muiden maiden sydämessä. So that his light finally includes the whole planet, niin että hänen valonsa lopulta täyttää koko planeetan. Visualize the united effort by the hierarchy and by us, new group of our servers, men and women of goodwill. Visualisoi yhteinen ponnistus hierarkian ja meidän taholtamme, uuden maailman palvelijoiden ryhmän ja hyvän tahdon naisten ja miesten. Let us bless Niger and its little children
Siunatkaamme nyt Niger ja sen pienet lapset. Let us bless all the other countries and the United Nations. Siunatkaamme kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. Let us meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Mietiskelkäämme, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
Our deepest gratitude to the Christ for his presence. Syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Niger. Levätköön Shambhalan rauha Nigerin yllä. And upon all the other countries and upon the United Nations. Ja kaikkien muiden maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you very much for your presence and for your participation. Rakkaat ystävät, kiitämme teidän läsnäolostanne ja osallistumisestanne. When we work with this kind of countries which are, it looks like totally impossible work, we see the work of Christ, what he is facing. Kun me työskentelemme tällaisten maiden kanssa, joissa työ on ikään kuin aivan ylipääsemättömän vaikea, me olemme vastatusten sen kanssa, mitä Kristus on kohdatessaan ihmiskunnan. We know when we are honest that we could help. The West could help, and we know that the disciples could do more. Me näemme, että me voimme ja lännessä voisimme tehdä enemmän ja oppilaat voivat tehdä enemmän. I hope that this process is making all of us strong in our inner work and easier to sacrifice our personal time for continuous invocation for help for humanity. Toivon, että tämä prosessi auttaisi jokaista vahvistumaan niin, että pystymme uhrautumaan omasta ajastamme ja antamaan oman osuutemme tähän työhön, jatkuvaan kutsuun. This is at least what we can do. Se on ainakin se, mitä voimme tehdä. But have a wonderful, beautiful day or night. Namaste now from Finland. Ja oikein ihanaa päivää kaikille. Namaste.